Hyvää päivä. Nyt olisi tuotetessissa tällainen tuote. Patterin fasuupala dummenmakuisena. Tämähän on maitosuklailla kuoritettuja vahvelikeksejä, jossa tohvenmakuista täytettä. No, otetaanpa pussukka auki. Kyllä tässä ihan miellyttävä tohveen tuoksu on. Ja sitten ei kun maistelemaan. Nämähän on perinteisen tyylin tämmösiä vahvelikeksejä. Joo. Mitä hän tässä sanois? Kyllä siinä hiukan tuo tohvenmaku tulloo esille. Pakko ottaa vielä toinen, että osaa antaa arvosana. Jos ihan rehellinen on, niin olisi kyllä tässä saanut enemmän olla tuota dumlemakua. Kyllä siinä hinsussa se dumle maistuu. Sitä on paha. Ja dumle töhnämunat oli ihan törkeä hyviä. Jaa, nyt on paha. Ehkä 2,5/5 tälle fasuupalalle. Pienoinen pettymys. Ei ole niin voimakas tumlemaku kuin esimerkiksi siinä munkissa tai niissä munissa. Joo, enpä tässä muuta, niin palaillaan taas seuraavalla videolla.